Moro, tänään Art of Wars on White Phantom, valkoinen aamu vuodelta 1987. Itse asiassa elokuvan nimi on IMDb-sivuston mukaan hyvin pitempi versio, nimittäin mitä mä sanoin äsken, nimittäin elokuvan nimi on mukamas Valkoinen aamu, pimeyden vihollinen. Toi on väliä ylipitkä kyllä mun mielestä. Pelkkä valkoinen aamu riittää aika hyvin. Tässä olisi kyllä tämä nimi kyllä muuttaa täällä Suomessa ehdottomasti. Nimittäin toi nimi, Valkoinen haamu, pimeyden vihollinen, saa kuulostaa tämän elokuvan niin kuin kummituselokuvalta periaatteessa. Että Ninja vastaa kummitus, että Ninja vastaa Kasper kummitus, on että jumalautta. Just. Joo, just. Helvetti. Mulla oli tämä kyseinen elokuva VHS-kasetilla sen suoritettiin 90-luvun alussa, 90-94, 95 jotain sitä väriä, suurin piirtein, koska niin mä myin tämän kyseisen VHS-kasetin, kun mulla oli se osto VHS-kasetti, niin mä myin sen pois saadakseen pikkusen vähän lisää rahaa, jotta mä pystyn ostamaan tämän elokuvan, kun tämä tuli myyntiin. Joo. Tämä oli pakko saada, niin jotain piti jättää pois. Mun elämästäni tämä White Phantom saa lähteä, sit se oli yksi niin kuin niistä elokuvista. Ja en mä nyt kovin montaa kymppiä saanut tästä VHS-versiosta, mutta niin mä sain sen verran, niin kuin, että mulla riitti rahat ostaa niin kuin Mortal Kombat 1, joo. Ja mä muistan kyllä, että mulla tuli vähän semmoinen olo, että mä sanoin, että tuli vähän vittumainen olo, että kun mä vaihdoin hyvän elokuvan, tai myin hyvän elokuvan pois, että kannattiko, mutta kun mä olin nähnyt Mortal Kombat 1 elokuvissa, niin mä tiesin, että toi oli hyvä elokuva, niin kannattaa hommaa omaa kokonaan ehdottomasti, niin jotain myös kannattaa päästää pois. Niin. Mutta en ikinä tullut ajatelleeksi, että jonain päivänä mä saan tämän kyseisen elokuvan takaisin, mutta eri formaatilla. Joo, että en kyllä tullut ajatelleeksi, että mulla tulee niin kuin DVD:lle sitten joskus myöhemmin. Nimittäin kukaan nyt olisi voinut ajatella silloin 90-luvulla, että tulee DVD:t olemaan sitten muutaman vuoden päästä. Ja voi sanoa näin, että tuskin kovin moni olisi osannut aavistaa, että tulee tämmöinen formaatti kuin DVD olemaan sitten 98 vuoden jälkeen, joo. Muuten tulee sitä paljastuksia tästä elokuvasta jonkun verran, nimittäin että sitten kyllä ei erityisesti ole paljon mitään sanottavaa, nimittäin kun mä katsoin nimittäin IMDb-sivuston triviosuuspuolelle, niin siellä mainitaan yksi tärkeä asia, että mä mainitin kohta teille, nimittäin, mutta käydään nyt eka näyttelijät läpitte. Elokuvan pääroolia näyttelee J. Robert Jr., se on siis päänäyttelijä, siis tämä White Phantom, joka oikein nimi on Will, niin se on tässä pääroolissa. Ja se oli nähtävästi niin kuin näitä ihan uusia näyttelijöitä, koska elokuvayhtiö ei nähtävästi löytänyt sopivaa näyttelijää tuohon rooliin. Ne päättivät etsiä uuden näyttelijän sitten. Ja tämä oli itse asiassa J. Robert Juniorin ensimmäinen elokuva, tämä White Phantom. Kun sitten tuli liuta määrä muita elokuvia sitten, missä se näytteli. Se on itse asiassa näytellyt vuoksi 8 kertaa muistaakseni vai 7. IMDb-sivuston mukaan J. Robert Jr. on näytellyt 8 kertaa, joo. Ja se lopetti uransa siinä suurin piirtein 97 jälkeen. Että ei ole niinku periaatteessa 97 vuoden jälkeen niin näyttelijät eivät enää kannattanut näköjään. Mutta tässä myös näyttelee muitakin, niin ja se on joku säälipuoli tällä alueella, niin kun tässä ei niin hirveästi tuttuja näyttelijöitä, muuta kuin 2 näyttelijää, jotka mä tiesin. Bo Stevenson, tai Svensson, eikä Stevenson, joo, no nyt se tulee oikein. Bo Svensson, joka mä muistan siis Delta Force 1:stä, joo, kun sitä Delta Force 1:stä tai lentokoneen kapteeni, joo. Joka myös oli tuossa Speed 2:ssa, se oli pieni rooli siinä. Sitten se on ollut Inglourious Basterds -elokuvassa, kuten myös Kill Bill Volume 2:ssa, mutta mä en ole Kill Bill -elokuvia nähnyt ollenkaan. Mutta Inglourious Basterds -elokuvasta mä oon nähnyt
pieniä pätkiä ainakin. Tää on huono, kun televisiossa on tullut. Sitten tässä myös näyttelee Paige Leon. Ja Paige Leonin mä muistan 48 tuntia osa kakkosesta, kun se näyttelee siinä Angel Lee-nimistä hahmoa. Joo. Sitten Paige Leonilla on myös pieni cameo-kohtaus Ghostbusters kakkosessa, joo. Se vilahtaa siinä nopeasti. Sitten Paige, muistakin näyttelin myös muussakin tuotuissa. Niin joo, Medusan perintö, joo, se oli siinäkin elokuvassa, joo, kyllä. Että se on näytellyt Hollywoodissa, joo, kyllä. Ainoa, mikä paskapuoli tällä elokuvalla on se, että täällä ei ole mitään loistavaa pääpaista ollenkaan. Nimittäin elokuvan pääpaista esittää Jimmy Lee-niminen kaveri. Ja mä tarkistin näyttelijän tiedossa, niin tämä Jimmy Lee on näytellyt vaan kerran elämässään. Ja tämä oli ainoa elokuva. Ei ole enempää tullut elokuva, joka kysyi siltä näyttelijältä. Ehkä se vaan huomasi niin kuin se, että näyttelijän työskentelyt ei ole se hänen alansa näköjään. Parempi mennä rehellisiin töihin näköjään. No, täytyy sanoa, että niin kuin siis tämä hahmo Hanzo, jota se esittää, niin ei se nyt ollut mikään loistava pääpaisi todellakaan. Mutta mä voin sanoa, että kohtalainen, koska sen isä oli tavallaan se pääpaisi myös. Että tässä on niin kuin poika ja isä, joka on niin kuin niitä rosvoja, joo. Ja tämä elokuva nyt sitten, mä palaan siihen triviaisuuspuolen asia, mistä mun piti paljastaa teille, niin tämä elokuva nähtävästi on epävirallinen jatko-osa elokuvalle Sakura Killers, joka tehtiin samana vuonna, kun tämä tuli ulos, eli 1987. Sakura Killersissa mainitaan itse asiassa sama rikollisorganisaatio, jolleka tuon elokuvan ninja työskentelevät. Nimittäin Sakura-organisaatio on niin kuin ryöstämässä tässä elokuvassa plutoniumia, ja ne ryöstää sen plutoniumin, ja näyttäisi tarkoituksena kaupata se pois, tai eniten myyvälle, joka haluaa tehdä siitä plutoniumissa näkee ydinaseen tai jotain vastaavaa. Mutta kun ne ei sitä huomaa, ne Sakura-jäsenet ne saa peräänsä tuon Willy Haamon, jota alkuvassa sitä siis tuo J. Roberts Jr., joka on itse asiassa myös se White Phantom, valkoinen aave, tämä valkoinen haamu siis, niin ne saa niinku tuon haamon peränsä, kuten myös Paige Leonin Mei Lin haamon saa myös peränsä. Mei Linin tehtävä on periaatteessa kerää tietoa tuolla Paul Winsonin Everstille, saada niinku kaikki selville, missä tuo plutoniumi on, jotta ne voi tulla pysyttämään tuon Sakura-organisaation sitten. Mutta se taas, niin kun sitten, että kelle tuo vilityöskentely on vähän niin kuin aikamoinen mysteeri nimittäin tässä elokuvassa, koska se ei ainakaan myönnä, että se työskentelisi tuolle Everstille. Ja me Eversti ei myönnä sitä itsekään. On vähän hetkinen nyt, hei, haloo. Kuka se sinne oikein lähetti? On vähän, mitä helvettiä. Eversti kysyy tyymänä Viltari, kelle sä työskentelet, Viltari? Itselleni. Myself. Itselleni. Niin, olen niin kuin, juu, niin varmaan joo, että kyllä se joku sinne on lähettänyt. Tuskin se varmaan ollut Yhdysvaltain presidentti, se on selvä asia. Ja tuskin varmaan Yhdysvaltain pääministeri sitä on lähettänyt sinne. Tai sisäministeri. Huono tässä elokuvassa on se, kun se, että se ei ole hirveästi mitään paljastettavaa ollenkaan. Tällaista vaan tuo Sakura Killerin yhtenäisyys niin kuin tähän elokuvaan, että tämä pitäisi olla Sakura Killerin jatko-osa, niin kuin epävirallinen jatko-osa, niin se nyt ei niin hirveästi sano vielä mitään. Mutta niin sen verran todistetaan ainakin on olemassa tässä elokuvassa, että tämä näyttäisi voi olla jatko-osa, joo kyllä. Mutta yksi mikä on sama, mikä on tällä ja Sakura Killerin elokuvalla, on elokuvan ohjaaja. Tämä elokuva on siis Dustin Nelson, ja Nelson on sama kaveri, joka ajaa Sakura Killers elokuva, niin joo, kyllä. Leffatykki väittää, että tämä elokuva on suurin piirtein 29 minuuttia pitkä. No,
Ei todellakaan. Mulla lukee täällä levyssä, että tää on yhteensä 86 minuuttia yhteensä pitkä, ei 89. Jos tää olisi 89 minuuttia pitkä, niin mitä tästä olisi leikattu sitten pois? Mä en ymmärtänyt, että tässä on leikattu yhtään mitään pois. Tuo on mun suosikkokohtaus. Mun on pakko laittaa tuota se elokuvan lopputaistelu, koska se on vähän enemmän toiminnallisempi pitää elokuvan alusta siellä loppupuolelle saakka. Nimittäin siinä kohtaa, kun aloitat elokuvan alusta siellä loppupuolelle saakka suurin piirtein, niin tämä elokuva vaikuttaa vähän enemmän toimintakomedialta. Kun ne sitten päästään sen loppuun, sitten kun on toimintaosuus alkaa, niin sen takia. Mutta kyllä tämä nyt oli viihdyttävä noin toimintakohtaus, tai toimintakomediakohtaus. Ne oli aika viihdyttäviä osuuksia myös tässä elokuvassa. Mä tykkään kyllä sen siitä, kun tuo Will, kun se tulee valkoisena haamuna paikalle, niin varsin se kirjakaupassa, kun se kiusaa niitä muutamia rosvoja, niin se niinku tiputtelee kirjoja siellä ja sitten yhtäkkiä niin, mitä ääniä kuuluu, että mitä heille täältä tapahtuu, ja sitten yhtäkkiä koputtaa tämän olkapäälle, niin yhtäkkiä se ei ole ketään takana ja huvittaa. Ja sitten kun se rupeaa sitä hakkaa niitä, sitten se tulee se osio, niin se yhtäkkiä menee vaan niin tällainen. Se kun toinen käytyy, toinen nyrkkiä saman tien silmään, se on joku mahtava joo. Että siinä on mukavaa niin sitä humorista ja sellaista pientä komediakohtauksia, joo. Mutta mä odotin niin tältä niin täyspainotteista toimintaa, joo. Tää oli niin kuin mä sanoin alusta elokuvan loppuhetkille sakataan sitä toimintakomediaa. Sitten kun se loppuhetki ensin tulee kuvaan, niin suurin piirtein jotain niin kuin siis siinä, kun tämä 26 minuuttia pitkä, niin suurin piirtein vähän ennen loppuun, niin sanotaan 15 minuuttia ennen loppuun, 20 minuuttia ennen loppuun, niin tämä rupeaa muuttuu enemmän toiminnallisemmaksi, joo. Kun toi Will, niin se on maskeerannut itsensä sitten sellaista vanhaa miestä, nimittäin sillä tämä elokuva niin alkaa, että se vielä tulee kuvioihin sellaisena vanhana miehenä, mitä se niin kuin väittää esittävänsä katsojalle. Ja sitten kun se lähtee pois niin kuin elokuvasta, niin se taas maskeeraa itseänsä näyttää vanhalta mieheltä. Joo. Että se on niin kuin se systeemi, että se pystyy niin ilona olemaan kuka vaan tahansa. Joo. Että se pystyy niin kuin maskeeraa itseänsä näyttää miltä tahansa. Joo. Ja se tulee niin kuin siihen kuvaan, kun se periaatteessa kävelee tiellä ja sitten niin se Hanso on niin kuin ajamassa ohi autollaan niin kuin siitä. Että se vaan kääntyy niin kuin siihen tien sivuun ja katsoo vaan sillä niin kuin, että se on pitkä hattu, niin kuin, vähän niin kuin Raidenina Mortal Kombatissa, se katsoo vaan niin kuin tällä, ja sitten yhtäkkiä se menee sitten toiseen kuvaan, niin se yhtäkkiä rupeaa vaihtaa vaatteensa, sillä on yhtäkkiä niin ninja-vaatteita alla jo, jotta ninja mikä esiin, ja sitten se rupeaa kiipeä semmoista niin kuin kallioseinämää sitten, ja se lähtee sitten hakkaamaan sen Hanson niitä ninja apureita sitten, ja sitten sen jälkeen sitten hetken päästä se kohtaa sitten Hanson kaksintaistelussa, ja ne tappelee hetken aikaa miekalla toisiaan vastaan, kun sitten se niin kuin näyttää niin kuin Hansolle, että nyt otetaan miestä mittaa, kumpi on parempi lähitaistelussa. Joo, näin se sitten menee se loppu. Ja sitten kun se kestää noin puolitoista minuuttia se tappelukohta, niin sitten toi Hanso sitten yrittää totta kai seivästää omalla miekallaan ton Willin. Se epäonnistuu, kun se kaatuu Willin jalkojen väliin sitten, ja Will heittää sitten miekan ilmaan, niin se miekka tippuu suoraan Hanson selkään. Joo. Näin se loppuu tuo kohtaus. Kunnes sitten Hanson isä tulee kuvioihin, ja se uhkaa niin kuin ampuu jousipyssyllä, tai jouskarilla se uhkaa ampua Willia sitten sitten nuolalla sitten, ja sitten tämä Eversti Svensson, tai Paul Svensson, ja sitten tämä Eversti, se tulee siihen kuvioon, sitten se ampuu sitten se Hanson niin sen sitten kuolijaksi. Joo. Että sen Hanson isä poistuu kuviosta tällä tyylillä, joo, kyllä. Se Eversti tulee ja hoitaa homman, kyllä. Ja sitten näytetään hetken aikaa, kun Will on pukeutunut taas vanhaksi mieheksi, se kävelee tietä pitkin ja elokuva rupeaa loppuun sitten, joo. Että tällä lailla. Sen lopputaistelu oli mun juttu tässä elokuvassa, koska se oli vähän enemmän toiminnallisempi, mitä elokuva oli alusta. Se on loppupuolelle saakka suurin piirtein, koska niin kuin mä sanon vieläkin, elokuva oli alusta suurin piirtein
siihen toiminnalliseen kohtauksen saakka niin kuin liikaa sitä toimintakomediaa. Joo. Ja se äälipuoli oli niin kuin se, että nyt tulee paljastus. 1, 2 ja 3. Page Lemmin haamo kuolee tässä elokuvassa. Joo, koska Hanzo itse asiassa se menee ja tappaa sen, koska kun se Page Lemmin haamo tää Meilin, niin se on tanssimassa stripparipaarissa. Kun mä sain semmoisen kuvan, että se on striptease-tanssia, niin se on tanssimassa ja sitten tämä Will on katsomassa tanssikohtausta. Ja se Will yhtäkkiä huomaa, että seinällä liikkuu joku musta hahmo. Sitten se huomaa, että se on ninja. Mutta se ei yhtään tee mitään olekaan, minkä helin takia. Mutta kun tämä elokuva se on kirjoitettu, että se yhtäkkiä katsoo vaan niin kuin jäämättyy paikalle, eikä pysty tekemään mitään. Niin se yhtäkkiä huomaa, että se Hanzo sitten on ninjan vaateessa sitten. Ja se vetää ninjan miekalla sitten tuon Meilin, niin sitten kuoli. Ja se siitä tapauksesta sitten, kun toi Meilin kuolee sitten Willin käsivarsille, niin Will päättää sitten, se lähtee kostaa sitten Hanzolle. Joo. Että se vaatii Hanzon päätä. Sen jälkeen, joo, kyllä. Säälipuoli se, että tämä olisi saanut olla vähän raaempi, joo. Että varsinkin se miekkatappelu olisi saanut olla vähän raaempi, joo. No, se on ollut loistava lopetus, vaikka se miekkatappelu toi Will olisi vaikka repinyt Hanzolta pään irti miekalla. Se on ollut upea, kyllä joo. Veri olisi vaan lentänyt, mutta ei. Tämä elokuva on siis ikärajasuositus 16 Saksassa. Joo. Olisi kiva, kun tästä tulisi joku unrated-versio, tulisi joku olemaan, mutta tuskin varmaan saksalaiset semmoista haluaa päästä ulos. Joo, mutta joo. Tässä oli mun arvostelu elokuvasta White Phantom, ja mä annan tuolle tähtiä sen 3 tähteä. Toi on sen ansainnut kyllä, joo. Että mä oon nähnyt tuon leikkaattuna, ja myös nyt leikkaamattomana, niin mun on pakko nyt myöntää se 3 tähteä on hyvä pistemäärä tulee elokuvalle, joo. Ja nähdään jälleen ensi maanantaina uusin arvostelun kerran. Se on moro. Ainakaan tykkää soppola. Arvostan aina, kun sitä tehdään. Se on moro.